koska me herättiin niin aikaisin tänään, niin mä syön jo jotain. Eli jogurttia, granolaa, banaania ja maapähkinävoita. Sen lisäksi sitten tyrniteetä. Mä teen yleensä mun myslit itse, mutta tänään pääs risentaan tämmöstä granolaa lautaselle, koska toi mun itse tekemä mysli loppu. Samalla kun mä syön sitten mun välipalaa, niin mä suunnittelen mun päivää mun kalenteriin. Ulkona on tosi hyvä ilma ja valoisa, niin mä ajattelin kuvata näistä vähän suosikkivideon. Mä kuvasin äsken sen mun suosikkivideon ja laitoin vähän itteeni valmiiksi. Nyt me lähdetään mun kaverin kanssa tänne ulos syömään ja saa nähdä mihin päädytään. Mulla on ihan pakko kertoa, että kun mä otan nyt mun kaverin mukaan ja toivon, että saadaan asukuvia vähän kuvattua samalla, niin mä oon tilannut itselleni uuden kameran, jota mä sit käytän tässä vlogeissa. Mä toivon vaan, että mä saisin sen mahdollisimman nopeasti, niin pääsin kuvaan teille paljon enemmän näitä vlogeja. Mutta nyt syömään. Mulla tulee vähän kiire, koska mä en löydä mun kelloa mistään. Missä? Missä? Kello löytyy. Uhuu. Mä oon tullut kotiin. Me käytiin tuolla Roosterissa lounaalla mun kaverin kanssa ja oli kyllä tosi hyvä. Voin suositella kaikille oululaisille. Kierrettiin sinne pari kauppaa ja mä löysin ne Make Up Storesta tosi halvalla luomiväritrioja. Ja tää on tämmönen erikoissävy. Mä en löydä sävyä. Tää on siis sävyssä Diamond ja tämmönen Micro Shadow Trio. Ja nämä sävyt on tämmöset tosi pigmenttiset luumuun taittavat. Mä ajattelin tehdä tästä ihan oman meikkivideon sitten myöhemmin teille. Nyt kuitenkin vihersmoothien aika. Alkaa olemaan ilta ja me käydään kohta saunassa ja muuta, niin mä rupean lopettelemaan tätä videoa. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta, nähdään pian ja ensi mainitaan uudella kameralla. Moikka!